exclusiva, esa tres nena ya, por aquí.
sitten katsotaan, miten selviävät siitä Raiskin esitelmän kuvasta, missä oli 7 varusmiestä kantossa vaijeri ja koetaan se tasapäin. Tai osahan se tuli sen kuva. Siitä se oli tää Vinssi vaijerilla, jota Demaria. Ja Demaria laitetaan hieman vaikeusastetta, eli käsijärvi päällä, jossa siinä ei lollaisi ja koetaan, miten Vinssi voi